Tervehdys jumpituubi. Seuraavaksi me otetaan täältä. Hiip. Unboxingiin. Volvoon tulee näitä kaksi kappaletta etupäätteitä. Laitetaan mikrofoni vähän vaikka tolleita. Tää on Digital Designs A5. Nää on uusia päätteitä. Elikkä Volvossa kävi silleen hassusti, että kerkes malli vaihtumaan välissä, niin nämä on ihan uutukaisia, sarjalaisia. Näitä muistaakseni ei ollut silloin, kun nämä nyt tuli mulle, niin ei ollut netissä missään mitään tietoja, mutta nyt niiltä jo löytyy. Katsotaan, mitä kaikkea tää tulee mukana. Lyödään paffilaatikot pois. Katsotaan itse päätettä. Elikkä ihan ekaksi tästä päätteestä. Mitä mä huomasin, oli noi rengasterminaalit. Se on kuitenkin etupääpäätte, elikkä tää ei mikään D-lankku. Ja tää on 4x100W. 4x100W päätteeksi aika pirun iso. Kohtuu painavakin. Tää on ihan... Oikeastaan... Sliikki, hyvä luukki. Menee niihin kaikkiin muihin DD-sarjoihin. Dikkaan siitä. Toisesta päästä löytyy noi crossoverit ja bass boostit ja gainisäätöt. 6-0,2 volttia, kaksi kanavaa. High pass filterit ja low pass filterit ja full rangeit. Mutta on nyt sitten 50/. Katsotaan täältä bass boostia 0-12 deppaan, sitä ei tarvita. 50-500 Hz on low pass ja 50 Hz 5 kHz on high pass. Eli täällä pystyy diskanttejakin ohjaamaan 3 kilosta ylöspäin esimerkiksi diskantteja. Sitten tuohon low passiin 500 Hz asti tai sitten tuon saa niinku tuosta passiivisen jakosuotimen kanssa saa sitten mid-bass-heikistä toistettua tässä. Ja, mutta kun tulee prossu, niin sillähän saa kaikkia ohjattua silleen niin kuin haluaa. Eli tää toisesta päästä löytyy nämä rengasterminaalit, green on, red protection, 240 amperi sulaketta, siinä on noin kanaville. Ja ne on ihan järkevästi tälleen rivissä, koska jos ne on päällekkäin, niin siinä saattaa olla, että johdin ottaa toiseen kiinni ja kun on niin talimmaisia koittaa irrottaa kuin ylimääräiset on kiinni, niin siinä saattaa tulla oikosulkuja ja kaiken näköistä tuommoista. Digital Designs. Tässä täällä taustalla lukee 12 volttia negative ground. Serial numberit. Designed in USA, Korea. Yes. Täällä on tämmöset läpyskät. Warranty void. When this label broken. Elikkä. Mulla on ehkä tästä sisältä kuvia. Ehkä mä sain nää otettua silleen irti, ettei ne hajonnut. Pakko oli avata. Laitetaan ne loput kuvat tähän perään. Turhaan mä tässä availen ja näyttelen tässä näin, kun mulla on niin korkearesoluutioisia kuvia otettuna tuolla kameralla, oikein järkkärikameralla. Niin katsotaan niitä jälkeenpäin. Vielä ei ole oikein juuta eikä jaata sanottavaa. Tää on siistin näköinen. Tää on aika massiivisen kokoinen. 4x100W kuitenkin. Paino ehkä vähän saattaa olla silleen kiikukaaku, että onkohan tää, mitä tää pitää sisällään. Hyvät noin suottimet. Ihan ok, ok RCA:t. Rengasterminaalit vähän silleen, ois saanut olla paksumpia. Mukana tulee kiinnitysruuveja ja pari lisää sulaketta. Mutta esimerkiksi... Oho! Katos! Mutta esimerkiksi Volvo, mitä mä oon suunnitellut, niin mä laitan Volvoon näihin etupään päätteisiin niin tämmöstä DLS:n. Siinä on kissan karva. Mene pois. DLS:n 16 neliöistä kaapelia tulee laitettua. Sitten tässä on Biltemästä ostettuja noita liittimiä ja vähän liimakutistesukkaa siinä. Snykin näköinen ja punossukat päällä. Elikkä kun tässä on 80 amperia tuo sulaketta, niin mä voin laittaa nämä rengasterminaaleilla nämä DLS-piuhat. Mä saan tähän 16 neliöissä ja 80 amperia maksimillaan sitä sulaketta, niin se on sitten just eikä melkein niin kuin emmassa pitää olla. Eli 16 neliöä ja 80 amperia ja sitten tässä piuhassa 20 amperia. Eli
ei tällä kertaa ylimitoiteta. Ja kun tää on DLS:ää, niin tää on täys kuparia. Niin ei tuu siitäkään mitään turhia hävikkejä. Yes. Tämä oli Digital Designs A5. Tää on A-sarjan suurin nelikanavainen pääte. A4 on vähän pienempi teholtaan, mutta tää A5 on sitten enemmän. Mä voisin itse asiassa täältä nopeasti luntata, mitä näissä on tehoja. Elikkä päätteestä A5 luvataan 4x90 wattia 4 ohmiin, 4x130 wattia 2 ohmiin ja 2x230 wattia 4 ohmiin monotettuna. 95 deppaa, signal to noise ratio ja kaikkea muuta, diippadaapa, turhaa niitä tässä luetella. Pistetään descriptionin linkkiin tähän tuotteeseen audioimportin sivuille ja kopioidaan tuolta vähän noita speksejä A5:sta. Niitä on sitten A2, A4, A5 ja AM1, AB Mono Digitaali, mikä sitten tähän sarjaan kuuluu. En tiedä mitä kaikki näistä saa jo Suomesta, mutta A5:stakin ainakin saa ja A4:stakin on HiFi-Connectsil jo myynnissä. Siinä oli A5, DD, A5. Tämän näköinen kiva pääte. Laitetaan tähän loppuun vielä musiikkia. Sitten otetaan muutamia noita kuvia, mitä mä oon ottanut tästä päätteestä. Ja dikkaan. Tulee Volvo 2 kappaletta. Jos ei potku riitä, niin hommataan lisää päätteitä. Sillähän se kuuluu. Tykkää, jos tykkäsit, dislike, jos et tykännyt ja kommentoi, mitä mieltä sä oot näistä rengasliittimistä. Onko hyvä, onko huono, pitäisikö olla 54-öiset sisääntulot? Ei sillä ole mitään väliä periaatteessa, mutta 54-öiset pitää olla, ei sulle päätä mikä, jos sille 54. Kommentoi. Se on moro.